Morjes, morjes. Taas nähdään. Nyt tällä kertaa ei varmaan tarvitse kysyä, että ketään on, mutta kysytään kuitenkin. Mikä meininki ja mitkä äijät? Mikä meininki? No hyvä meininki. Lauantainen supercrossipäivä ja mun nimi oli Säkkisen Niko. Noni. Joo, perinteiset supercrossit taas. Tultiin katsomaan mikä meininki. Ihan siviili vaatetuksessa tällä kertaa. Että hauska nähdä niin ulkopuolella, mitä täällä tapahtuu. Ja ei ehkä niin kiireinen lauantai kuin tavallisesti. Mites noi YouTube-ilmiö Säkkinen Westberg? Missä luvuissa nyt mennään? Jos puhutaan siitä viime haasteksesta, niin nyt mennään noista Dirtbike versus Streetbike videoista 16-11 miljoonaa. Et kyllä se ihan hyvin ja vähän nousee vielä. Et katsotaan, kyllä se koko ajan johonkin leviää. Et hyvä juttu silleen. Mutta se pyörii tuolla sivussa. Et muuten on ollut kaudet tässä kesken. Mulla on vähän huoltotaukoa tällä hetkellä ja Säkkisellä on pyöräpalasina. Et nyt sitten taas ensi kaudeksi kuntoon ja konsidiilit kiinni, niin sitten mennään taas. Ja ensi kauteenhan ehdoton kohokohta itse asiassa tänä vuonna oli Sepp-festi. Oli hyvähenkinen tapahtuma, hienosti järjestetty ja Säkkinen, joukonpetturi. Sulla oli keikka samaan aikaan Tallinnassa. Mitä siellä oli? Ei ollut Tallinnassa, mä olin silloin kilpailema sitten tuolla Virossa kylläkin silloinkin. Mutta mä otin voiton kotiin siellä, niin mä paikkasin homma hiukan sillä tavalla. Ansaittu vapaa. Niin kulla on saa aina yhden viikonlopun. Ai, joo. Hei, meillä on tänään mediahaastattelija, tämä harjoittelija Oskari, siskon manageri. Sulla oli pari kysymystä, niin tehdään niin, että ykköskysymykseen vastaa Sebastian ja kakkoskysymykseen vastaa Niko ja kolmannen heität sieltä sitten kun annetaan lupaa. Niin odotetaan hetki. Mainoskatko. Back to game. Eli tässä on tosissaan Oskari, siskomanageri, sulla oli kaksi kysymystä. Aloitetaan niin, että Sebastian vastaa ykköseen, kakkoseen Niko ja sitten se kolmas jokeri vedät sieltä sitten. Ja kysymys numero yksi. Miten nousta huipulle? No, mä luulen, että tässä olisi niin pitkä vastaus, että meillä ei riitä kameran rulla tähän, mutta kyllä se on vaan, mä sanoisin, että jaksaa tehdä töitä sen eteen, mihin uskoo ja niin painaa. Ihan sama, mitä muut sanoo. Ottaa ne hyvät jutut muilta muistiin ja sitten päättää itse, mitä kuuluu tehdä ja tekee töitä sen eteen. On sitten tennis tai freestyle motocross tai stuntti, että kyllä se pätee sama ihan kaikessa elämässäkin, että niinku usko siihen omaan juttuun, niin kyllä se sitten jossain vaiheessa tuo takaisin. Ja tähän niinku tiivistettynä voisi sanoa, että Sebastian oli aina ollut vahva unelma siitä, mitä haluaa olla ja mihin tulla ja mihin mennä, ja vahva motivaatio tehdä just se, niinku sen oman kaltainen juttu. Ja se on ollut tässä, että sitä intohimoa ei voita kyllä mikään. Joo, nimenomaan, että intohimo on kyllä niin kuin sellainen, että sitä kannattaa seurata. Ei koittaa, joku kaveri tekee toisella tyylillä, kun itse tekisit, niin tee mieluummin se sun oma tyyli. Mutta ota ne hyvät jutut sieltä talteen ja sitten seuraa sitä. Sillä pärjää kuule ihan missä vaan. Ja sitten se kakkoskysymys, koska sä oot nyt tässä valossa kilpailussa menestynyt. Anna tulla. Miten pysyä huipulla? Jaa, se on sitten taas, siinä on pätee oikeastaan vähän samat jutut kuin sinne kiipeämisessäkin. Et sä et saa missään vaiheessa ruveta kuvittelemaan, että sä olet huipulla, vaan sun pitää aina niin periaatteessa katsoa eteenpäin ja olla muita edellä. Se on oikeastaan se ainoa lääke siihen. Ja se mainittu intohimo, niin sitä ei korvata millään rahalla. Et jos se häviää sulta, niin sit sä häviät kyllä huipultakin. Ja siis ei voi olla mitään muuta kuin oma motivaatio ja intohimo pysyä siinä, että sä olla sinne ja menossa sinne huipulle ja pysy siellä. Tyytyväinen ei voi koskaan olla. Se on se vähän niin kuin itse kriittinen pitää olla aina. Joo, kyllä. Ja sitten hei, se viimeinen ekstra sieltä. Voitte vastata kumpi ensin vastaa, niin se voittaa. Coca-Cola or Fanta? Kokis. Mä olen tein kumpikaan, mulla on vaan vettä. Sä voitit. No niin, kato. Ja nämähän oli niinku... Joo, kyllä. Ja kato, sieltä se tulee. Ja Oskari, 12-vuotias, on siis itse päättänyt nämä kysymykset ja myös palkinnot. Aika kova. Tekin kun olette aika monta haastista olette tehnyt, koska on tullut joku palkkio siitä. Aika harvoin. Ei ikinä enää, tää on aika illanen. Kyllä. Kiitos jätkät, nyrkkipassit sille. Kiitos sulla Oskari. Tsemppi managerointi, siskon managerointi. Yes, kiitos.